Hyvää päivää kaikki kuulijat. Täällä Raakel suoraan Laluvieristä käsin, eli Belgiasta, jossa olemme tällä hetkellä parasta aikaa. Meidän keskuudessamme on Jacques, joka on vanhemmistoveli messianisessa seurakunnassa, ja itse asiassa me tunnetaan jo pitkästä aikaa, koska me olimme täällä Brysselissä vuonna 1999 ja asuimme 4 vuotta ja palveltiin messianisessa seurakunnassa Brysselissä siihen aikaan, ja nykyään se on siirtynyt Laluvieriin, joka on noin 50 kilometriä Brysselistä käsin. Ajattelin kysyä muutaman kysymyksen häneltä, mitä hän ajattelee ylipäätään tästä tilanteesta ja mikä on hänen tehtävänsä messianisessa seurakunnassa ja näin messianisena, mitä hän ajattelee kaikista näistä, mitä meneillä on, että edetään tästä eteenpäin. Donc Jacques, vous travaillez donc à l'Assemblée messianique de la Louvière. Vous êtes un ancien, cela fait déjà plusieurs années. On s'est connus lorsque nous avions déménagé. Vous étiez à Bruxelles. À Bruxelles en 99, donc voilà. Ça fait, on était 4 ans ici à Bruxelles. De nos jours, l'Assemblée messianique se trouve donc à la Louvière, à 50 km vers Paris de Bruxelles. Et donc en tant qu'ancien, qu'est-ce que vous pensez de la situation en Israël en tant que messianique? Alors, en tant que messianique, c'est clair que ce qui se passe en Israël, c'est l'accomplissement des prophéties. On selvää, että mitä tapahtuu Israelissa on prophétioiden täyttymys. La Bible en parle, donc on ne craint rien puisque Dieu est maître, il contrôle tout. Joten me emme pelkää mitään, koska Jumala on kaiken yläpuolella ja hän kontrolloi kaiken. Mais nous prions pour la paix de Jérusalem, la paix de Jérusalem. Mutta silti me rukoilemme Jerusalemin rauhan puolesta. Et nous prions aussi pour l'accomplissement des prophéties, pour que les Juifs réintègrent leur pays, rentrent dans la maison d'Israël. Mutta me myöskin rukoilemme, jotta juutalainen kansa diasporassa palaisi Israeliin. Et en tant que messianique, nous croyons que Yeshua, Jésus, va revenir, il va enlever son église, il va revenir avec son église à Jérusalem. Ja me uskomme, että näin messianisena, että Jeesus tulee hakemaan omansa ja näin qu'il va revenir pour chercher son église. Il va revenir pour chercher son église et il va revenir à Jérusalem. Ja hän palaa tietenkin Jerusalemiin. Pour régner pendant 1000 ans. Voidakseen olla siellä 1000 vuotta. Donc on se prépare pour le retour de Yeshua. Joten me valmistaudumme Jeshuan paluuseen. Voilà, donc et on prie pour la paix de Jérusalem, on prie pour le témoignage au peuple juif de que Yeshua est le Mashiach. Ja me rukoilemme tietenkin juutalaisen kansan puolesta ja myöskin sen puolesta, että Jeesus on Messias, että viedään tätä ilosanomaa. C'est quelque chose qui est le plus important à l'Assemblée, c'est de prêcher, d'annoncer Yeshua. Kaikista tärkein meidän seurakunnassa on viedä Jeesusta eteenpäin, eli me saarnaamme Jeesuksesta, jotta ihmiset tulisivat tuntemaan hänet. Voilà. Et on n'annonce pas la kippa ou le talit ou le drapeau d'Israël. Non, on annonce Yeshua, le Fils de Dieu. Voilà, me julistamme Jeesusta, Jumalan poikaa, eikä mitään, että on velvollisuus laittaa rukousliinat talitin tai kipan tai jotakin tällaista vastaavaa, että jokainen saa kokea sen vapauden. Voilà, donc on est sioniste. Eli me olemme sionisteja. Ajattelin myöskin kysyä, että mikä on hänen roolinsa messianisessa seurakunnassa. Quel est votre rôle dans l'Assemblée messianique de la Louvière? Alors, moi, à l'Assemblée, je suis musicien. Eli minä seurakunnassa olen muusikko.
Je suis professeur d'hébreu biblique. Minä opetan myös raamatullista hebreaa. Je prêche, enfin je donne l'étude biblique tous les samedis, la paracha. Eli ja joka lauantaina minä opetan parashasta sur YouTube. YouTubessa. Et je prêche comme les anciens de l'assemblée, on prêche, chacun un tour de rôle. Ja minä myös vanhemmistoveljenä myös saarnaan. Jokaisella on omat vuorot ja näin saarnaamme vuoron perään. On célèbre les fêtes de l'Éternel, donc on prêche pourquoi les fêtes de l'Éternel, le but des fêtes de l'Éternel dans la vie du croyant. Ja me myöskin juhlistamme nämä siis raamatulliset juhlat, eli mikä on meidän osamme tavallaan osuutemme näissä messianisissa raamatullisissa juhlissa. Alors nous célébrons le Shabbat, mais on ne va pas imposer le Shabbat à ceux qui viennent chez nous. Ils viennent aux fêtes de l'Éternel, mais le Shabbat n'est pas obligatoire. Donc chez nous, c'est la tradition, c'est Shabbat, le samedi. Eli meillä traditionaalisesti on sabbattina kokoukset, ja me emme vaadi keneltäkään, niin kun jokainen on vapaa kunnioittamaan sabbattia tai miten he haluavat, mutta tavallaan kunnioitus on se, että tullaan kuuntelemaan Jumalan sanaa. Et nous avons ja me tietenkin kunnioitamme kaikkia näitä raamatullisia juhlia. Et nous avons hérité de ce que Paul Genassian nous a enseigné, c'est-à-dire le retour aux racines, l'amour d'Israël, l'amour du peuple juif, le Shabbat, les fêtes de l'Éternel. Voilà, ça c'est. Ja niin kuin Paul Genasia, joka on perustanut tämän seurakunnan Brysselissä, jonka saimme tuntea ja ollakin hänen kanssaan lukuisia vuosia. Nyt hän on taivaan kodissa, niin hän opetti, että meidän tulee ylläpitää näitä raamatullisia juhlia ja rakastaa Israelia ja kaiken tavoin olla niin kuin siunavalla asenteella juutalaista kansaa ja näin tähtäimessä viedä evankeliumia eteenpäin. Et puis on est à la Louvière puisque ça devenait dangereux à Bruxelles. Joten me ollaan La Louvierissa, koska Brysselissä alkoi olemaan aika vaarallista. On était dans un quartier quand même musulman, on va dire. Oltiin sellaisessa korttelissa, joka oli aika muslimivaltainen. Et sortir de l'assemblée avec une kippa sur la tête ou mettre une menorah sur la porte, une mezouza sur la porte, ça devenait dangereux. Oli varallista tulla ulos kipa päässä ja laittaa mezouza oven pieleen, niin se alkoi olemaan jo aika vaarallista Brysselissä. Et puis on a grandi, il y a eu des membres qui se sont rajoutés, donc on a dû déménager pour avoir quelque chose de plus grand aujourd'hui, donc on est à la Louvière parce que c'est grand. Ja La Louvierin seurakunta on iso, joten sinne mahtuu paljon, joten on paljon enemmän mahdollisuuksia laajentaa. Voilà donc. Et donc, si je comprends bien, vous aussi travaillez très dur pour la désinformation, tout ce qui s'entend dire dans les médias. Sanoin hänelle varmaan teette paljon työtä, kaikkia väärää informaatiota, vääriä uutisia, niin kun kuullaan, niin että ojennatte tavallaan ja uutisoitte totuutta. On a des newsletters, on écrit sur Facebook, sur WhatsApp, sur Telegram, sur un petit peu à gauche, à droite. Telegramissa, Facebookissa, WhatsAppissa me kirjoitamme aktiivisesti, erityisesti hän voidakseen ojentaa niitä valheita, mitä puhutaan Israelista. Et j'ai personnellement eu, il y a quelques années, beaucoup de contacts avec des hommes politiques. Ja viime aikoina erityisesti mulla on ollut aika paljon tällaisia mielenkiintoisia niin kuin, vaihteluja, tai siis niin kuin, vaihtokirjeitä näiden poliittisten ihmisten kanssa.
Et de leur propre bouche, donc ces hommes politiques me disaient à moi, ce qui m'intéresse, c'est le nombre. Donc, au plus, le nombre de gens sympathisants, soit palestiniens, soit Israël. Et si on est nombreux, il va écouter, les hommes politiques écoutent les gens qui sont nombreux. Ja hänelle sanottiin, että meitä kiinnostaa tietää, kuinka paljon seisoo niin kuin esimerkiksi Israelin puolesta ja kuinka paljon seisoo Palestiinan puolesta, koska sitä enemmän kuin on ihmisiä, jotka seisoo esimerkiksi Israelin puolesta, niin ihmiset sitten kääntyvät ja seisovat enemmistön niin kuin rinnalla tavallaan. C'est de la politique, Se on politiikka, mais nous devons profiter de ça pour nous mettre ensemble, pour combattre ensemble, et les politiciens, ils écoutent le nombre. Ja meidän pitää nimenomaan taistella yhdessä, että meitä on tarpeeksi, jotka seisovat Israelin puolesta, koska esimerkiksi poliitikoille se on tosi tärkeää. Silloin hekin ojentavat korvansa, että tärkeää, että yhdessä seisomme solidaarisesti. J'ai même un journaliste qui m'a écrit pour me demander, est-ce que ce ministre-là, il a dit ça. J'ai dit oui, en telle année, j'ai tout, les traces. Jopa eräs journalisti, eli lehtimies, kysyi, että onko tämä totta, että eräs poliitikko on kysynyt teiltä tätä ja tota ja sitä, ja hän pystyi todistamaan luovuttamalla mustaa valkoisella, että kyllä, hän on kirjoittanut näin ja hän on tätä mieltä, eli tarkoituksena seistä Israelin puolesta. Et nous avons un groupe de prière à l'Assemblée et nous prions pour les villes en Jérusalem, en Israël, les villes. Il faut prier pour les villes et les habitants. Ja meillä on une fois par semaine, vous dites. Ça c'est chacun, on a une ville, chacun a décidé, moi je prie pour mes voilà. Mais vous venez ensemble et on a une réunion, on se regroupe. Une fois par semaine, vous dites. Oui, sur Zoom. Oui, eli Zoomin kautta kerran viikossa he kokoontuvat. He määrätietoisesti jokainen on valinnut yhden kaupungin Jerusalemista esimerkiksi. Ja esimerkiksi tämä meidän rakas vanhemmistoveljemme Jacques on valinnut Mevaseret Zionin, jossa me asumme, eli joka tarkoittaa käytännössä julistaa ilosanomaa Sionille. Ja jokainen tässä ryhmässä valitsee jonkun kaupungin, missä hän sitten sitoutuu rukoilemaan sen kaupungin menestyksen puolesta. Donc on a cette preuve mathématique que au plus on prie pour une ville, au moins il y a d'attentats. Ja meillä on ihan matemaattisesti faktaa, että sitä enemmän kuin me rukoilemme jonkun kaupungin puolesta, sitä enemmän niin kun on tällaista, huomaa sen suojelun, sen Jumalan käden sen kaupungin yläpuolella. Le nombre est important. Eli myöskin se, että me tullaan yhteen ja kuinka monta meitä on, merkitsee paljon. C'est un engagement difficile parce qu'il faut être fidèle. Se on tietenkin aika vaativa tämmöinen tehtävä, koska se vaatii uskollisuutta. Voilà, donc le Seigneur est fidèle, le Seigneur il sait toutes choses. On a des familles, on est des hommes seuls, des femmes seules, des mariés, des couples. Et le Seigneur il fait son église avec des petites personnes. Eli Jumala koko seurakuntansa niin sanottu pienillä ihmisillä, että meitä on tällaisia yksinäisiä ja yksinäisiä miehiä, yksinäisiä naisia, yksinhuoltajia, erilaisia tämmöisiä perheitä ja yhdessä me tulemme niin kuin, c'est lui le maître. Koska hän on kuningas, hän on masteri, hän on kaikki kaikessa, kuningasten kuningas ja häntä me haluamme palvella. Il y a un seul nom par lequel nous puissions être sauvés, c'est Yeshua HaMashiach. On vain yksi nimi, jonka kautta voimme pelastua, se on Yeshua HaMashiach, eli Jeesus Messias. Jésus-Christ. Jeesus Kristus. Voilà. Kiitämme teitä, että jaksoitte näin olla mukanamme ja pyydämme, että jatkatte rukouksia myöskin messianisen seurakunnan puolesta täällä Laluvierissa
Ja Herra runsaasti siunatkoon kaiken tavoin tätä seurakuntaa ja tuokoon niitä juutalaisia niin, että he saisivat tuntea Jeesuksen. Je vous remercie, Monsieur Jacques Sobieski, pour votre interview et que Dieu vous bénisse grandement, de même que votre assemblée. Merci.